Ja Suomi, terve. Nyt olisi taas tullut Japanista pakettia. Tällä kertaa on Edun veli tuonut, tai näin mulle kerrottiin, että on, se on töissä japanilaisessa hiukkaskiihdyttimessä. Niin se on sieltä tuonut erilaisia herkkuja. Näin. Tässä on jotakin japanilaista olutta. 5% brewed for from the malt of for crisp first brewed for the first press of genuine malt for a crisp delicious flavor. Noin. Ja sitten on joku tämmönen purkki, missä ei ole niinku länsimaisen kirjaimen sanaa muussa paitsi tuossa osoitteessa. Mut sen verran mä tuolla ENA-koodilla saan selville, että tää on jonkunlaista sakea. Tässä ei ole mitään prosenttilukemia tai muita laisinkaan mainittu. Tuommoinen japanilainen demonin kuva vaan tossa. Mielenkiintoista. Ja mä veikkaan, että niin, sitten kyytipaiksi tämmösiä suolukkapalaksi squidia, eli mustekalan lonkeroita. Voisi illalla ottaa parit lonkerot. Ei. Nyt kuulostaa paremmalta kuin mitä todellisuudessa onkaan, mutta en tiedä. Piti pikkusen hirvittää, koska mä voin nyt paljastaa, että mä oon pikkusen nirso jätkä. Mun mielestä niinku ruoalla pitää olla jalat. Vähintään 2, eli jos on kana tai lintu, ja sitten enintään 4. Enemmän kuin 4, niin ei mene mulle. Katkarput ja tämmöiset täysin no-no. Ja kalaatkin, niin pitää olla vähintään käsivarren mittainen, että maistuu mulle. Pikkukaleen ystävä en ole. Ja varsinkaan en minkään tämmöisten lonkeroeläinten ystävä ole. Mutta minkäs teet, nyt on pakko maistaa. Eli tää on jotakin suolattua, kuivattua, kovaa ja hieman niin. Tai siis se on vaan maustettu sillä suolalla ja se on vaan niinku kuivattua lonkeroa, squidia, eli mustikalla. Pakko varmaan ottaa tätä rohkaisuja pikkusen ekaksi. Ja niinku lonkeropussi ei uskota kajoutakaan. Mistähän se lähtisi liikkeelle? Mikä se on järkevä järjestys. Otetaan tämä olut vaikka tästä ensiksi. Mielenkiintoinen yksityiskohta. Tässä on ilmeisesti sokkeita varten tämmöinen pistekirjoitus tässä näin, että tiedetään, onko se Pepsi Maxia vai olutta. Ihan oluita näyttää. Siinä edellisjoulun spesiaalissahan mulla oli Japanista se yksi paketti. Ja siinä oli jotakin tölkkijuomaa, joka maistui todella omituiselle. Ja se ei oikein selvinnyt, että mitä se loppujen lopuksi oli. Mutta tämä on niinku olutta kuitenkin. Heitänpä heti huulille. Hyvin miedonmakuinen olut. Ei varmaan eroaisi mistään niin ihan peruslaagerista, mitä tätä kaupasta ostaa. Ihme paljon ihan suomilaagerin makuinen. Mielenkiintoista. Sitten tämä pillisake. Pilli on tämmöistä teleskooppimallia. Saa viimeisenkin nurkan tuota imastua. Keskitän tuosta avata. Eli tämä ei ole tämmöinen läpipistettävä, vaan tämä repäistään tästä auki. Noin. Tämä on kätevä, jos sulla on jo kiire johonkin ja
sake ei meinaa mahtua mukaan. Niitä on noin taskukokoinen sakeita. Sä voit sitten hörpitä näin vaan. Onko se alkoholia lainkaan, koska ei hirveesti kyllä siltä maistu. Saattaisi ne ihan hiukkanen olla. Mitään hirveen pahaa tämä ei ole. Aika miedonmakuusta. Joo. En nyt voi sanota hyvääkään, mutta ei tuo nyt, ei tuo nyt mitään kovin pahakaan. Sitten vähän mua, mikä mua eniten mietityttää, niin on tämä lonkerohomma. Hyvin vittu. Sori pahasta kielestä, mutta tämmösiä nauhoja täällä nyt sitten on. Sieltä, oho, lonkerot lensi pöydälle. Ihan oikeeta lonkerota ne on. Mä maistan tämmöstä, tää on varmaan jotakin nahkajuttua. Eli oluen kyytipojaksi. Täysin mautonta tavaraa. Aivan ihan kivikovaa jerkyä. En ymmärrä. Ei mitään järki. Joo, japanilaisilla on semmoisia tiettyjä outoja omituisuuksia. Joo, mitä tässä nyt voi sanoa? Aika mietoja makuja itse asiassa kaikki näistä. Ja kyllähän niin kaikki sushia syöneetkin tietää, että ne miedot maut on joku juttu siellä Japanissa. Jos laskee pois sen nokkaa iskevän tuon, mikä se on se? Sinapin tyyppinen se wasabi, niin. Mutta joo, tämmöstä niin olut sokkotessa ei erota suomilaakerista jostakin ihan normi tai no virolaakerista sakuusta. Ja tämä vaikea sanoa ei ollut kovin pahaa ees. Nämä on henkisesti erittäin raskaita nämä lonkerohommat. En tykkää tämmöistä ollenkaan. Joo, mutta tästäkin selvittiin, niin kiitti Edulle ja Edun veljelle tästä eteenpäin. Moro!